kesää 2018 alkaa niin pikkusen sellaisissa raskaammissa merkeissä tai sanotaan haastavimmissa, että niin välttämättä niin raskasta tarvii olla, ei, eikä kuulukaan olla Marsunkin, kuitenkin on kolmiossa, mutta tämä Pluton ja Venuksen neliö siinä kesäkuun alussa niin pistää miettimään aika tiukasti näitä lähinnä ihmissuhdekuvioita ja muutenkin niitä asioita, että mitkä tässä elämässä nyt merkitsee jotakin. Kyllä. Aika kriittinen oma ote siinä. Kyllä. Ja mun mielestä se, vaikka se Pluto on niin, niin hirveän voimallinen, että se antaa niin kuin, toki niin kuin voimaa ratkaista asioita, mutta se välillä niin kuin jyrää jopa käyttäjänsäkin. Siinä on se ongelma, että se ihminen alkaa helposti tulkita vähän yli kaikkea ja tulee sellaista, että hakee niin kuin sitä tasapainoa silleen, että tulee ylilyöntejä. Sitten on taas ihan puhki alilyönti. Se on vähän, toi on vähän haastava, kun se pitäisi niin kuin kauhean halu laittaa asioita kuntoon niin, että elämä tuntuisi hyvältä ja sitten se menee helposti vähän niin sellaiseksi överiksi. Mutta onneksi se on vaan kesäkuun alussa. Mm. Että tuossa puolivälissä kesäkuuta, kun Venus siirtyy sitten tuonne leijonan merkkiin ja alkaa lähestyä oppositioon Marsille, niin molemmat tekee hyvää kulmaa vaakaan. Kyllä. Ja toi, että kun se Mars-Venus-oppositio on tuossa kuunsolmuakselilla, kun se tuo siihen vähän lisää voimaa, niin vaaka on kivassa kulmassa. Ja itse asiassa se onnenpiste on siinä aika lähellä. Että kyllä, se on asteillakin lähellä. Että oikein kun on antennit sojossa ja intuitio kohdallaan, niin saattaa saada siihen ihmissuhdekuvioon jotain aika hienoa. Siis mitä todennäköisimmin, että täytyy olla aikaa rajusti asennoitunut pitämään tasapainoa muille ihmisille, jos ei itse löydä jotain tästä kesäkuun, että sanoisin, että se kesäkuun toinen puolisko niin on sellaista huippuaikaa vaoille. Ja niin, Kiiron ja Saturnus on kumminkin, Kiiron on oppositiossa ja Saturnus neljössä sinne vaan merkkiin. Joo. Niin, siitä sitten vaan sellainen elementti vaoille, että jos tuntuu, ettei jaksa, jos alkaa terveys vähän oleen niin kuin semmoisessa hatarassa mallissa, niin itsestä on pidettävä kyllä korostetusti huolta. Niinpä. Läpi koko kesän. Niinpä. Kun se on aika niin kuin kuitenkin, toi on koko, voisi sanoa, että koko kesän kestävä teema, että sun täytyy vähän tarkkailla sitä jaksamista ja sitä, että sä oot balanssissa sun terveyden ja velvollisuuksien ja muiden kuvioiden kanssa. Kyllä. Ja sitten toi Marsin kolmio saattaa innostaa vähän semmoiseen ylitekemiseen, että kun innostuu jostain, niin vetää tosiaan helposti vähän liian tiukille. Ja niin, kyllä tää Kiiron ja Saturnus pitää huolta, että jossain tulee raja vastaan. Yes. Mutta hei, eipä sitten muuta vaoille. Mahtavaa ja vauhdikasta kesää. Yes, please.